Tämä on hieman vääristää. Hetkinen. Hei! Tervetuloa Cookie pariin. Tämä pelihän ei itsessään enää tarjoa mitään katsottavaa meille, mutta jos tää antaa hyvän tekosyyn istu koneella ja jauha paskaa kanssa, niin se tehdään. Sammutapa tuosta tuon ja aloitetaan tästä vähän katsomaan, no kuitenkin, missä mennään kukiklikkerien suhteen. Me ollaan. Mä oon pelannut tätä runia. Käsittämättömät. 201 päivää, 22 tuntia. Ja tämähän lähti silloin siitä Lapin reissun kuvauksesta, kun olin Mutsilla ja Fajalla ja että hei, mä teen kukiklikkeriä videon. Ja se, mä muistan vielä sellaisen jutun, että siellä on mun vanha tietokone. Ja se on, se on, se on niin kuin vanha tietokone. Ja tota, mä nauhoitin sen kukiklikker videon siellä ja editoin sen sillä koneella. Ja mä en meinannut saada millään edes sitä ohjelmaa, Movie Makeria, edes Edes lataamaan sitä videoa siihen timelineille, koska se kaatui se ohjelma siitä muistin käytöstä ja siitä muistin puutteesta. Oliko se joku tunni vai puolentoista tunnin video. Niin mun piti kikkailla sitä niinku useita tunteja, että mä sain sen ensinnäkin renderöimään. Sitten kun se sen renderöi, niin se muistaakseni teki sitä 12 tuntia tai, tai enemmän. Koko läpi yön huusi se turbiinimoottori siinä. Vanhan koneen tuuletin oli aika paljon huonompi kuin nykyisen. Ja tota, lopulta se sitten, lopulta mä sain sen julkaista. Siitä lähti siis Cookie Clicker. saaga. Ja näitäkin videoita on tullut tehty muutama ja tullut ihan hyvää läppää heitetty, niin katsotaan lähteekö tällä, tällä kertaa mitään lä lab irti. Tässä on semmonen tuntia ennen kuin, ennen kuin joudun lähteä tästä tekemään erästä sali-videoprojektia, johon tällä kertaa osallistuu myös Leskinen. Treenaamme jalat tänään. Mutta hei, sen pidemmittä puheitta, let's ascend. Eli jälleen kerran aloitetaan peli alusta, niin kuin joka kerta. Meillä on 3,1 miljoonaa Heavenly Chipsiä käytettävissämme. Öö, Onko tänne tullut jotain uusia päivityksiä? Tämä peli on vähän päivittynyt. Ei. Ei. Jotain mulla oli vielä ostettavaa. Wrinkly Cookies. Onko se ostettu jo? Miksi mä en voi klikata näitä? Onko tää... Onko tää jotenkin... Jotenkin tota hajalla. What the hell? Onks kaatukohan toi selain? Tai siis toi peli? Mäpä päivitän uudestaan. Send. No, mitäs? Mitäs munaa? What the muna? What is going on here? No ei meillä ole kyllä varaa ostakkaista siitä se varmaan johtuu, hei. How stupid of me. Se on 6.6 miljoonaa, meillä on vaan kolme, vain kolme miljoonaa, toi on viisi, Okei, okay, selvä homma. Eli meillä on siis oikeastaan kaikki mitä me voidaan ostaa, niin ostettu. Eipä tässä pelissä kyllä hirveästi pelattavaa enää ole. Reincarnate. Alright. 4,5 miljardia keksiä. Hei, tota. Kukiemonster. Kukiemonster päälle, no niin. Ja kun mä en osaa enää pelata peliä? Eli me tarvitaan nyt ostetaan taas näitä upgradeja. Joo, klikataas pari kertaa. Tota. Kato mä en oo pelannut tätä pitkää aikaa. Täällä vaan idlannut tuossa eläimessä. Niin. on tyypillinen perus. Osta ihan kaikki upgradeit yhdellä kertaa. Ihan, pitää ihan keskittyä pelaamaan. Sat, satoja kerralla vaan, ei paljon tunnu. Katsokaa kattokaa tuota, tuota upgrade-luetteloa. Niin joo, sit tosta piti heittää toi. Eikö toi päälle joo? Mutta joo, siis öö, ollaan tästä dietistä jo niinku, ihan varmaan tarpeeksi puhuttukin erinäköisissä videoissa, mutta aihe nyt varmaan voisi olla. Voisi olla dietti. Tässä kun on enää muutama viikko jäljellä, niin enää tätä työtä, niin, niin tota niin ei enää hirveästi pidä niin kuin, ottaa ylimääräistä stressiä sit tekemisestä. Mä oon huomannut sen nyt, että, et, et jos nyt tossa täytyy sanoa, että kun mä tossa ehdi jo hehkuttaa, että mä aloitin kävelemään enemmän. Kävelemään enemmän aerobisiin, niin se sit heitti noin mun säärit pohkeet tosi, tosi kipeäksi. Varmaan pitäisi kompressiosukat ostaa tai jos jollakin on joku, joku vinkki siihen, niin, niin tota, kannattaa sanoa. Niin se vähän Vähän taas kerran omalla tavallaan niinku masensi, koska siis heti kun sä yrität vähän niinku nostaa sun tehoja, treenitehoja tai diettiä tai jotain aerobista, niin sit sulla tulee joku uusi lieveilmiö esiin. Ja tota se se nyt niinku mun pitää olla pikkasen varovainen nyt siinä, että mä en tee liikaa sitä tasasykkeistä, eli toisin sanoen sitä, sitä kävelyä tuolla, koska mulla noin sääret on ollut jo armeijan ajoista sellaiset, että ne, niin kuin ei, ne ei, oikein niin kuin kestä sitä pitkäkestoista kävelyä. Ja tota, mä pohdin, niin että miten mä voin tehdä, jotta mä saisin niin kuin omalla tavallaan vielä pidetty yllä tätä tota aerobisen määrää, mutta, mutta kuitenkin säästää mun sääriä. Niin, niin hassua kuin se onkin, niin tossa snappasin aamulla, että meidän taloyhtiössä on uima-allas. Ja vähän pirulauta meni uimaan sinne. Tietysti mitä mä en oo uinut moneen vuoteen, mä en oo mikään hyvä uimari, enkä mä tykkää hirveästi uidakaan. Mutta totta vie, otin kuule kello, mitähän se olikaan aamulla, se oli aikaisin. Uikkarit jalkaa meni hissillä alakertaan uimahalliin, ja vedin siellä 25 minuuttia semmoista intervallityylistä ää, uintia. Mä kroolasin, vapaa uin aina sen kahdeksan metrin altaan päähän ja sit mä kävelin niinku, vettä vasten takaisin. Ja mä, mä tein sitä kuin, niinku, mä lämmittelin 5 minuuttia sille, tein jotain. Ja mä tein sitä sitten sen 20 minuuttia sitä itse intervalli, tai semmoista niinku, sitä varsinaista workouttia. Ja siihen tuli varmaan kauhastuu ehkä semmonen 10-20 kertaa, siis se totta kai se väli, ehkä jotain tollasta. Ja mä oikein mittasin pulssia ja mä pidin niinku, yritin seurata sitä, että onko tää niinku tehokasta oikeasti, koska sä oot, mä en ole tottunut uimalla nostamaan sykkeitä. Ja, ja itse asiassa se mun uiminen on sellaista niinku, kuin hukkuva kauhoisi siellä. Mutta kyllä mä sitten pikkuhiljaa niin kuin aloin niin oppia siihen, niin siihen, tyyliinkin, ja se alkoi alko toimia ihan kivasti. Ja, ja, tota, ja tota, mä tota sitten 20 minuutin jälkeen niin huomasin, että mähän on ihan, siis, niin ihan yhtä poikki kuin intervallissakin. Ja toi tuli vähän niin kuin taivaan lahjana toi muisti, että hei, meillä on, mulla on tuommoinen uima tossa, ja, ja ylipäätänsä pääsee tekemään aamu aerobisen Sama, niinku ihan tonne niin ala, niin ettei tarvitse lähteä ulos, voi suoraan vain painua sinne niin laput silmillä uimaan. Niin että yes, oh my god, et, niin kuin, et, et, että, että, tässä oli taas tulossa joku uusi vastoinkäyminen matkaa. Mutta että joo, se on, nyt, se on nyt hanskassa, että sillä tavalla mä nyt vähän varon noita sääriä ja en, en, en liikaa kävele. Ja nyt sitten salin jälkeen mä teen sitten sen 40 40 minuuttia aerobista sitten vaikka crossarissa, koska se säästää vähän niitä sääriä enemmän. Mutta joo, siis just siitä, että niin kun, kun sä teet yllättäviä muutoksia ja semmoisia, että sä haluat niin kun saada nopeasti jotain aikaiseksi, niin siinä on aina se, että se saattaa tuoda tullessaan jonkun, jonkun muun lieveilmiön. Ja sitä kannattaa vähän varoa. Sitä kannattaa oikeasti vähän varoa. Ihan kaikessa tekemisessä on sitä mieltä. Esimerkiksi jos ajatellaan niin kuin vaikka, en mä tiedä vaikka kokeisiin lukemista, siis jotain asiaa, mitä ihmiset tekee niin kuin vim, vimmalla ja paljon, niin mitä sitten seuraa, sit, kun sä oot lukenut, tiedä, tiedättekö, niin kuin kaksi kuukautta intensiivisesti johonkin pääsykokeisiin, niin sä oot niin kuin aivan burnoutissa, sulla on niin kuin selkä ja hartiat ja niska aivan jumissa, ja luultavasti sun henkinen jaksaminen on, sitä ei ole, niin kaikki oma tavallaan ääripäät pitäisi aina jättää pois, tai ainakin pyrkii jättämään pois. Että jos jotain lähtee tekemään tavoitteellisesti, ja jotain asiaa lähtee viemään eteenpäin, että hei nyt mä haluan menestyä salilla, tai mä haluan menestyä koulussa, tai töissä, tai parisuhteessa, niin että kaikessa niissä olisi semmoinen progressio. Koska siis mitään ei saavuteta sillä semmoisella yhtäkkisellä, tehojen ja tasojen nostamisella, muuta kuin luultavasti vaan ylirasitusta. Tuossa niin sali-treenaamisessa, siitä on puhunut jonkun verran ää, nuorten ja muiden ihmisten kanssa siitä, että miten sä kehityt silloin, miten sä saat niin kun, miten sä pääset yli tiettyjen niin kun, ää, tasanteiden esimerkiksi vaikka jonkun, että miten mä saan penkituloksen penkkituloksen nousemaan, että se on nyt junnannut 110 kilossa, niin, niin, se ei ainakaan nouse tekemällä lisää sitä penkkiä, koska siis senhän sä oot tehnyt. se ratkaisu on luultavasti jossain toisaalla. Tämä sama pätee niinku varmaan ihan kaikkeen muuhunkin tekemiseen, mitä meillä on elämässä, että pakottamallahan ei tuu, kuusipäisiä kusipäisiä lapsia, vai mikä, mitä se sanonta on. Et, et niinku, vai miten, miten se menee sanonta siitä, että et pakottamalla ei tukku kova vatsa ja jotain muuta. Niin sama juttu salissa. Et jos te huomaatte omalla tavallaan niin kun junnaavanne siinä siinä jossain tietyssä tasanteessa, oli se sitten, niin kun, olisi sitten niin kun penkkituloksen tai jonkun lihaskasvun tai jonkun muun tavoitteen suhteen, niin koittakaa tehdä eri tavalla. Kääntäkää oikeastaan se kokonaan ympäri se se ajattelutapa ja se, mitä nyt just tällä hetkellä teette. Se ratkaisu voi tulla siitä, siitä, niin uu, siitä muutoksesta, kun te teette jonkun asian. Koska se muutos voi tuoda tullessaan siihen treenaamiseen jotain uutta fokusta. Se voi, toki se siis aktivoi lihasta eri tavalla. Ja, ja sitten oma tavallan henkinen jaksaminen taas kehittyy, koska teillä on nyt joku, joku uusi juttu. Esimerkiksi semmoinen, ihan semmoinen yksinkertainen asia, että on treeni niin treeniohjelma, mitä noudattaa, tai ruokavalio. Ja mä en itse uskonut tota, koska mä oon sellainen, niin kuin, että no mähän kyllähän mä tiedän mitä mä salilla teen. Mä oon treenannut 15 vuotta ja kyllä mä osaan treenata. Ja niitä tällaisia tyyppejä on salin niin kuin täynnä, että he, kyllä mä tiedän mitä mä teen. Mutta oikeasti sit kun sä saat sen treeniohjelman sun etees, minkä sä oot voinut jopa itse tehdä tai äh, sä oot vaikka jonkun valmennuksen ostanut, niin kun sun on se tietty rutiini mitä sun pitää noudattaa ottaen, että se on hyvin tehty, että se ei niinku paskos sun niveliä ja muita, niin se on aivan helvetin eri, teho. se teho, tehokkuus ja sen tekemisen laatu kasvaa aivan sen saman tien, kun sä noudatat jotain, se, et kun sä noudatat sitä lapussa lukevaa ohjelmaa. Ja siis samaa hengenvetoa voi sanoa, että tietenkään jos, jos teillä on se 14 vuotta sitten tehty lappu, niin ehkä sen voi heittää helvettiin ja ottaa uuden lapun tilalle, eli et, niinku, uudistakaa sitä koko ajan. Koska tuossa myös viime dietillä mä huomasin, että mun tiettyjen lihassyhmien niin kun, treeni ei enää niin kun, yksinkertaisesti vaan mennyt perille. Se oli ihan sama mitä mä sen salille tein, niin esimerkiksi mä en saanut selkään mitään tuntumaan. Ja nyt niin kun joistakin kuvista voi nähdä dietillä ja, ja muutenkin tässä on onnistuttu tosi hyvin, niin. Äh, niin selkä on oikeasti kehittynyt aika hyvin mulla. Ja mä oon ollut sit tosi ilone, että se on kehittynyt ja se on lähtenyt tolla tavalla kasvamaan. Niin ei se on lähtenyt ihan vaan, niin kuin, ihan vaan sattumasta, vaan mä tein ihan merkittäviä muutoksia siihen mun selkätreeniin. Yksi näistä muutoksista oli se, että tästä mä oon joskus kirjoittanutkin se, että jokaisen treenin loppuun, oli se sitten selkä tai, ei, anteeksi, oli se sitten jalat tai kädet tai rinta, niin mä tein kymmenisen minuuttia semmoista selän aktivointia. Ja se, mitä se selän aktivointi tarkoittaa sitä, että mahdollisimman kevyet painot niin, että ne ei niin kuin, dominoi sitä liikettä. Ja kymmenisen minuuttia ihan vaan sen takia, että sä et halua ajaa sun lihasta loppuun, niin sä teet jotain liikettä taukoamatta, ihan siis ei hirveästi palautuksia tai ollenkaan sarjaväli, koska sehän ei ole raskasta, jossa sä pidät koko ajan fokuksen siinä lihaksella, niin kuin, että miten, se, miten ne latsit aukeaa alkuasennossa, miten ne menee heti alussa ää, supistuu ja sitten miten ne viedään takaisin. Taakse. Ja tätä mä jatkoin muutaman viikon, ehkä, ehkä kuukauden päivät, ja, ja tota, sitten kun mä palasin niin normaaleihin selkätreeniin, mun toki oli niitä selkätreenejä siinä niin koko ajan rinnalla, mutta mä en, en niin sillä tavalla tiedostanut sitä, kunnes yhtäkkiä kuin salama kirkkaalta taivaalta, niin mä jotenkin löysin sen selkälihaksen. Oliko se se aktivointi, oliko se se semmoinen, että mä olin niin usein useimmin tehnyt selkää kuin kerran viikkoon, vaikkakin 10 minuuttia kerralla, mutta jotenkin se vaan iski jopa, t teetanko soutu, joka on mulle ollut semmoinen, kaikki oikeastaan vetoliikkeet alhaalta päin on mulle hankali, koska mun alaselän, alaselkä ja putket alkaa kramppaamaan tosi nopeasti, niin jotenkin mä vaan saan sen teetanko osumaan nykyään sillä selällä ihan eri tavalla. Itse asiassa mä aloitin tämän prosessin oppia sitä teetanko jo kauan sitten, kun Heinäsen Markus opetti mulle sitä, sitä oikeaa tekniikkaa siinä, että et kun se alkuasennossa, kun sä lähdet vetämään, niin sä niin kuin oikeastaan niin kuin heti kun se lähtee liikkeelle, niin sä et nykäse sitä, vaan sä puristat sun latsit yhteen, eli niin kuin lähdet, kädet lähelle kylkiä ja sit lähdet vetämään. Ja sit siellä loppuvaiheessa niin oikeasti niin kuin yli vedetään se sinne Eli se ei se jää vajaaksi, että ne latsit todella liikahtaa, menee yhteen, ehkä jopa pieni epäkäs puristus siihen päälle. Kuitenkin varoin sille, ettei ei töitä. Niin näillä pienillä asioilla, sillä jatkuvalla aktivoimisella, ei kuitenkaan lihaksen loppuajamisella, ja sitten sillä oikealla te tekniikalla, niin mä aloin saamaan tuntumaa sinne selkään, ja se tuntuma toi tullessaan isommat painot, paremmat treenit ja lihaskehityksen. Että se ei se niinku se, se et saa lihaskehitystä, tai sitä kehitystä olisi sitten voimassa, voimantuotossa tai lihaskasvussa, jossa pyörit vaan siellä loppupäässä. Eli siellä niin kuin mä tavallaan sä yrität väkisin saada sen painon ylös. Ja näin, se, näin, näin, näin mä sain, näin mä sain tota selän kehittymään. Sama homma tapahtui olkapäille. Tästäkin olen sanonut sen, mutta toistan itseäni, koska kerta on sun opintojen äiti. Kauan sitten, ehkä kaksi vuotta sitten, niin kysäsin Vileniukselta, Peetteriltä tuossa respassa, että mitä hän helvettiä mä tekisin näille mun olkapäille. Ihan kysyn apua. Ja tota, se siinä vähän aikaa kartotti sitä, ja sillä hän on tietenkin nähnyt on hänelle siis ihan tuttuja juttuja, hän on näitä tehnyt koko, koko saliuransa, mutta jostain syystä itse en ollut sitä hoksannut, niin hän rakensi mulle semmoisen semmoisen, että, että neljä, viisi kertaa viikossa tehtiin olkapäätä kanssa kymmenen minuuttia. Sama juttu kuin tuossa selän kanssa, mutta nyt ihan oikeasti ne oli rakennettu treeneiksi. Jokaisessa treenissä oli hieman eri, eri suunnista ja eri metodilla tai eri mekaniikalla kohdistuvia rasituksia olkapäälle. Ja tak, taka, etu, sivuille, taka olkapäille ja ehkä vähän etuolkapäillekin. Ja mä tein sitä sen viime dietin, sen toissa dietin, niin se sitä kymmenisen viikkoa. Ja silloin mä taas kerran en kasvattanut sitä olkalihasta, mutta löysin sen olkalihaksen. Niin tässä on ihan sama juttu siinä, että kun jos sä et löydä sitä huonosti hermottavaa lihasta, niin ei se löydy mitenkään tajanomaisesti tekemällä sen yhden treenin viikkoon. Ja tiedätkö se tyyliin, <hysynti> mikä se voisi olla tyyliin, vipu, niin 20, 25 kilolla heijaten, niin ei se sieltä löydy, ei se niin maagisesti se olkapää sieltä niin kuin kasvaa ja pullahda esiin, jos ei se ole, jos ei se ole jo näin tehnyt. Et kuinka moni oikeasti antaa niin kuin painojen sokaista sen lihaksen aktivoinnin? Koska, koska siis kaikilla meillä on sellainen käsitys, että sulla on oltava raskaat painot, jotta sä saat lihaskehitystä, mutta missä vaiheessa se paino alkaa omalla tavallaan, missä se paino on se itseisarvo? eikä se, eikä se lihaksella työ, työskentely. Koska, koska mä huomaan sitä ihan niin tosi monessa, monessa ihmisessä, että ne niinku tyyli vilasee kerran mua salilla ja sitten tyyli mä en taidakaan ottaa 40 kilo penkkiä, mä laitan siihen suoraan 70 tai 80 kiloa, koska toi on niin ison näköinen jätkä, että mun on pakko näyttää sille. Come on, ottakaa helvetti itsestä tommonen asenne, että se treenat jotain toista varten tai niinku Mä kävin aamulla treenaamassa Mayorsilla semmoisen kiertoharjoittelun enkä varmaan ikinä enää uudestaan meissä oli ihan hirveä aamusta siellä. Ja siellä oli joku kundi, mitä mä en tietenkään koskaan nähnyt, koska hän treenaa siihen aikaan. Ja se valehtelematta istui 15 minuuttia penkin päässä penkkipunnaruksessa, ja teki yhden tai kaksi sarjaa siinä. Johtuuko se siitä, että mä siinä jossain edessä hääräsi ja se selkeästi jotenkin koki ahdistusta siitä, Vai oliko se oikeasti sen tyyli treenata, tehdä kaksi sarjaa 15-20 minuuttia koko se ajan se pyöritteli käsiä ja olkapäitä siellä valsassa ympäri salia valmistautuen ja sitten sit se yksi kova sarja penkkiä jätkällä ei ollut tietenkään niinku, mitään lihaksia ei mitään kanssa niinku yläkropassa eikä missään ja se on ihan fine mä en niinku silleen arvostele missään nimessä ihmisten treenityyliä mutta mitä vittua sä teet salilla istumassa vittu penkin päässä 20 minuuttia tekemään yhden tai kaksi sarjaa? Että tää niinku, minkälaiset ihmiset niinku päätyy salille, ja me, jos ne vielä, autoarmia, jos ne sattuu oikeasti jossain niinku formilla mainitsemaan, että mä en saa kehitystä, mitähän mä teen väärin? Niin en, en kyllä, en yhtään ihmettele. Että jollekin se salitreenaaminen on niin mystistä, mitä siellä pitää ihan oikeasti tehdä. Ja se on kyllä sellainen, kyllä kun on maininnut muutamaankin otteeseen lenkkivideo, että se on tällainen yksilösuorituslaji ja yksinäisten susien laji, niin siinä on kyllä oma huono puolensa siinä se, että sinne päätyy mitä, mitä hullumpaa ja mitä friikimpää väkeä sinne salille. Ja siis niiden seuraaminen sivusilmälläkin aiheuttaa kylmiä väreitä, koska siis se, kyllä se niin kuin, hyvä, että ei häiritse omaakin treeniä katsoa, kun joku vetää ihan päin helvettiä sitä, sitä salitreeniä. Ja, ja sitten siis no miksi sä Jukka neuvomaan sitten, No eihän mä nyt jotain, jotain siis kulkia mennyt neuvomaan siis oikeasti jossain, jos, jos, jos ei sillä ole niin mitään potentiaaliakaan olla mikään niin kuin, niin kuin kunnolla salilla treenaaja, vaan se on semmoinen ihminen, joka pitäisi koskaan salille edes tulla. Se voisi olla jossain tennistä pelaamassa tai, tai, tai tyyliin niin kuin pyöräilemässä. Siis silleen, niin kuin, että koko kropan malli ei niin kuin ole mikään sali-ihmisen malli, mutta ei silläkään ole väli, vaan siis se, että ei ole vihtitty sen vertaa oikeastaan niin kuin ottaa selvää, mitä siellä sali pitää tehdä, millä intensiteetillä tätä muuta. Ja sitten sit se on se just, se just se ykkönen siinä penkissä jollain, jollain omalla maksimillaan, ja sitten lähdetään pukkariin. Niin ei ihme, ettei tule kehitystä, mutta et mun mielestä silloin voisi melkein jättää sen salinkin niin kuin, salillekin tulon mun mielestä voisi jättää pois, pois ja, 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 ja tota keskittyä johonkin sellaiseen, mitä todella niin kuin haluaa tehdä. No, mutta sali on semmoinen paikka, että se on niin kuin nimensä mukaisesti sali, että sinne, sinne, päätyy ties mitä, mitä kulkijaa. Että ei siinä, ei siinä mitään. Meijorsi on siitä hyvä sali, että siellä ihan oikeasti on keskiverto enemmän tavoitteellista treenaajaa. Ja tavoitteellinen treenaaja nyt oikeasti tarkoittaa sitä, että siis se, ei niinku näitä, näytä, siltä, että sä et oikeasti ole ikinä ollutkaan salille, vaan sä ihan oikeasti tiedät, mitä sä teet. Mutta se on hyvin yksinkertainen resepti treenata tehokkaasti. Pidä sarjatauot lyhyenä, jos treenaat keharakennustyylillä. Pidä sarjatauot pitkinä, jos treenaat voimatyylillä mutta kun treenat jommalla kummallakin tyylillä, niin pidä sinä se niinku tekemisen meininki koko ajan. Et, et, et se ei ole niinku, sä et ole voimanostaja ja sit sä oikeasti vedät maasta 80 kiloa, niin ei se ole mitään voimanostoa. Et niinku sit ihan oikeasti niinku pitää myös pikkasen niinku löytää siitä se ja todeta jo aikaisessa vaiheessa, että onko musta voimanostajaksi vai ei, onko musta kehorakentajaksi vai ei. Niin kuin, ei niin väkisin oikeastaan vaan tehdä jotain, missä ei ole mitään mahdollisuuksiakaan menestyä. Mä olen sitä mieltä. että kun siellä on niin paljon erilaisia tapoja käyttää sitä lihasta ja sitä kroppaa hyödyksi, jos ei, jos ei esimerkiksi voimanostoa ole lahjoja, sä voit olla hyvä toiminnallinen tyyppi, sä voit olla hyvä kestävyys tai tota vastaavaa. Ja samaten kehorakennuksessa, että jos se oikeasti vaan ei vaan ota kasvakseen sen lihas, niin se, onko koskaan tullut kokeiltua räjähtäviä treenejä tai jotain muuta. Että löytää se oman sinisen meren, missä on kiva olla. Ja tekee sitä hyvin. Mieluummin kun tekee pitkin hampaa, ja niin omalla tavallaan ilman mitään tuloksia jotain toista. Että nopeasti löytää ne omat omalla tavallaan rajat, missä voi liikkua. Koska mun mielestä ei kannata tehdä mitään väkisin, jossa ei oikeasti voi menestyä. Siis mun mielestä siinä ei ole... Mä oon en, mä en niin aina mennyt vähän niin kuin koulussa ja, ja monessa muussa laitoksessa kuitenkin vähän sieltä, mistä aita on matalin. Tai se, mikä on niin kuin se riittävä taso, jos mä huomaan, että mä en ole mitenkään superlahjakas siinä. Niin. Miksi mun pitäisi niin yrittää tehdä jotain asiaa semmoisella apina raivolla. Öö, panostaa siihen 500 prosenttia enemmän kuin joku toinen, ja, ja sitten se toinen niin on niin lahjakas, että se vaan tyyliin viheltelee sen läpi, niin miksi mun pitäisi edes kilpailla sen kanssa samassa sarjassa? Mä menen sieltä, mistä se aita on niin sopivalla korkeudella, ja sitten jos on joku asia, missä mä oon hyvä, esimerkiksi vaikka nyt sitten penkkipunnertaminen, niin sitten taas siihen mä panostan, kun mä, mä tunnistan itsessäni, että hei, tämän mä osaan, tässä mä voin menestyä. Mun mielestä niin kuin Kannattaa tehdä sitä, missä on hyvä, jättää tekemättä ehkä ne asiat vähän vähemmän, missä ei voi menestyä. On yksi filosofia tähän tämmöiseen, niin kuin, mihin asian elämässä käyttää energiaa. Kun sä voit käyttää niin monen asian energiaa turhaan, niin jos pystyisit käyttämään sitä siihen, joka on kaikista hyödyllisintä sulle, niin kaiketti siitä on eniten hyötyä sit, niin kuin loppupeleissä koko sun elämällesi, miten sen sitten ottaakaan tämän asian. Eikun niin monet kysyy multa siis tämmöisiä niin taikatemppuja johonkin, johonkin, kehittymiseen tai johonkin muuhun, eihän niitä ole. Että siis joskus joutuu sanomaan, niin kuin takamaa, Tomin takamaa sanoi tuossa videossa siinä Brutal, and, Brutal and sarjassa, mikä me aloitettiin just, että et joskus vaan on niin teknisesti lahjattomia ihmisiä, siis rakenteellisesti ja suorituskyvyltään ja fokukseltaan, että niitä ei vaan voi pelastaa. Niin Aina ei pidä pajata ihmisiä päähän ja sanoa, että kyllä se siitä, että kyllä sä sitten jossain vaiheessa, ei se, ei se vaan mennä. Kyllä se, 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 se tuu ikinä on saamaan penkistä 160 kiloa, jos ei, se lä, jos ei ne lähtökohdat ole kohdillaan. Mutta kun ei siinä tarvitse niinku mitenkään masentua siitä asiasta, jos näin on, niin sitten vaan tekee jotain, missä on hyvä. Ei siinä mitään. Meidänkin salilla on kaksi semmoista antteria jotka on aika paljon omissa oloissaan ja ihan helvetin kovi vetää maasta. Siis ihan niin kuin kunnioitettavan vahvoja jätkiä. Ja tota, ei ne sitten ole mitenkään hirveän hyviä sit niin missä yläkropan liikkeessä punnaruksissa tai muussa, kun ei ne ole niitä harjoitellutkaan. Mutta siis maastaveto, niin se asenne ja siis miten kyky irrottaa niin kuin levyjä, niin huhu sitä niin kuin harvoin näkee noin niin kuin kovia, kovia nuoria maastavetäjiä. Kaksi kundia niin tota, ne, on, ne on löytänyt sen, missä ne on oikeasti taitavia. No, onko se minkä keho rakentaa näköisiä, onko ne voimannosta? Ei, ne on, mit, ne on ihan normaali näköisiä kavereita, isot, isot, tukit jalkana ja niin edespäin, Ei, iso, isot selät. Mutta pirun vahvoja, ja ne dikkaa siitä, siis nimenomaan maastavedossa, ja se on tosi hieno juttu. Ne on löytänyt sen, missä ne on hyviä, ja sitä ne tekee. Ja, ne on nyt, ja sen, lisä, sen, lisäksi, että ne niinku mavettaa, niin ne on keksinyt kaiken näköisiä muita, muita, tällaisia niinku selkeästi niinku mavea tukevia liikkeitä, kaiken näköisiä perseen puristusliikkeitä ghr laitteessa vaikka mitä takareisien niin vahvistamista ja muuta. Et ne on niin kuin, alkanut itse niin rakentaa sen ympärille sitä, millä se mave paranee ja paranee ja paranee. Et ne on itse alkanut tutkimaan opiskelemaasta opiskelemaan sitä asiaa. Mutta olisiko niistä kummastakaan penkkipunnertajaksi, niin ei välttämättä ole, mutta so what? Ei se niin kuin, ei tarttekaan olla. Ei niin kuin, väkisin pidä yrittää sitäkään. Mennäänpä tuosta kahvin oikeasti miettinyt kyllä, että mitähän tota, mitähän sitä sitten niinku, mitenköhän tämä sali tai tää, kun ollaan tässä niin tiiviisti tässä niinku tätä diettia dokumentoitu ja oltu niinku somessa ihmisten kanssa tekemisissä näin niin raportaasin muodossa, niinku olen tehnytkin, niin mitähän sitä sen kisojen jälkeen tuleekohan sitä semmonen tyhjiö, mistä kaikki aina puhuu. Se sellainen naiset aina puhuu sitten sellaisesta fitness, fitness-tyhjiöstä, mihin ne tippuu aina sen jälkeen, kun, kun se huippukunto on niin omalla tavallaan saavutettu ja sitten, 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 joo, sitten kaikki, mitä sen jälkeen tapahtuu, niin se kroppa näyttää paskalta niin edespäin. Niin tapahtuukohan se niin kuin, niin kuin, <laughs> niin kuin mullekin ja niin kuin miehenä. Että jää, tuleekohan siihen semmoinen, niin että mitä mä nyt teen? Hmm. Että, tota, ei ole enää diettipäivitysvideo, mitä voisi tehdä. Että tuleekohan sitä semmoinen fiilis? Ja, tota, Halloween cookies. Onko se tota toi? Onko se toi Christmas? Christmas. Ei kun se on, se on Halloween. Joo. Niin. Mutta mä oon ajatellut se itse silleen, niin että että et sen kison jälkeen, niin eihän sillä niin eihän se ole normaalia ylläpitää sitä semmoista kisakuntoista kisakunto, kroppaa. Että se on niin kuin, että mieluumminkin niin kuin, käyttää sen ajan nimenomaan hyödyksi, kun sulla alkaa sitä energiaa tulla lisää, mutta että se kunto ei välttämättä ole niin, niin kuin tosi timmi. Ja sitten niin keksii, sit niin että jos haluaa jatkaa sitä sit omalla tavallaan sitä, sitä niin kuin fitneksen parissa niin kuin puuhastelua, niin rakentaa siihen jonkun toisen niin kuin omalla tavalla tavoitteen tämän projektin, mikä se voisi olla. Et mulla on käynyt, mulla on pari ideaa mielessä, mikä voisi olla viikoittaisia. Ne voisi olla viikoittaisia juttuja, mutta mä en ole ihan saanut sitä, sitä konseptia ihan niin hiottua. Se on jotain semmoista, mitä pystyn tehdä tästä koneelta, ja, ja, se ei tarvitse kestää kovin kauaa. Mulla olisi ajatuksena, kertokaa mielipiteenne, mulla olisi ajatuksena, että mä kävisin läpi vähän niin kuin viikon fitness-tapahtumat, ja mikä parasta, kun lukea näitä ihmisten blogeja ja vaikka foorumien keskusteluja. Ja sitten mä kommentoisin niitä. Onko siinä mitä ideaa? Ja tavallaan, kun siellä on niin paljon matskua nyt tuolla niin kuin netissä ja satoja blogeja, okei, niistä 95 prosenttia on naisten fitness blogeja, et eihän niitä kuitenkaan kukaan terve järkiin jaksa lukea muutenkaan, niin, niin tota. Mutta et jos kuitenkin kävi, selailisnäpi Snapin vaikka sieltä mave.fiistä ja sitten vaikka keskustelufoorumien topikit niin kuin tyyliin muutaman, keskusteluformin keskustelufoorumin etusivut ja tärkeimmät topikit. Ja ottaisi ehkä vähän niin kuin kantaa, mikä siinä on. En mä tiedä, onko tässä niin kuin sy syksyn jälkeen, syksyn kisojen jälkeen, niin oikeastaan mitään kiinnostavaa koko alassa. Mutta ehkä jos tämän tekisi vaikka sitten niin kuin osana tulevaisuuden kilpailuihin omalla tavallaan tähtävää kautta. Et nauhoittaisi tätä ruutua, heittäisi mikrofoni läppää, lukisi ihmisten blogeja ääneen, heittäisi vitsiä, kommentoisi, kyseenalaistaisi ja sitten seuraava, seuraava, valitsit sieltä vaikka niinku semmoisen puolen tunnin setin, niin mä voisin kuvitella, toi kiinnostaa ihmisiä sen takia, että ne pääsisi niinku, ne pääsis vähän niinku viikon uutiset, viikon fitnessuutisten läpikäyminen. Siinä on mun ajatus semmoisesta offiprojektista, mitä voisi tehdä. Siis ongelma tässä on tässä, tässä tekemisessä, miksi joku, joku niinku ehkä mietti, että tota, No, miksi et sä tee vaan ja onhan se nyt kivaa ja. Niin se ongelma on oikeasti siinä se, että, että tota, kun tämän kohderyhmä on kuitenkin niin pieni, siis fitnesstä ja salia harrastavat ihmisiä, niin teitä on oikeasti niin vähän. Vaikka se suosio onkin kasvanut viime aikoina tosi paljon, niin sitä semmoista niin kuin kriittistä massaa, jotta se homma, niin kuin, että siinä olisi jotain niin kuin järkeä niin kuin oikeasti, vaikka sais. Saisi vaikka mainostuloja, siis YouTuben kautta, niin katsojia pitäisi olla oikeasti satakertainen määrä tähän nähden. Satakertainen määrä. Jos mun videot katsotaan nyt 10 000 kertaa, niin niitä pitäisi katsoa 100 000 kertaa. Ja niin paljon katsojia ei löydy. Se on se ongelma, minkä takia porukka ei oikein, oikein saa tähän sellaista niin kuin vauhtia tähän fitnessen dokumentoimiseen, koska tämä on niin ei palkitsevaa touhua jos ajatellaan millään tavalla sitä taloudellisesti. Et joko sulla on foorumi, ja sä pystyt siellä pyörittämään jotain mainostuloja, se on tosi hienoa, mutta semmoisen ei pysty asemoitumaan mitenkään kovin helposti nyt enää tässä vaiheessa, eikä välttämättä mitään intressiäkään. Sulla on blogi, sä voit kirjoittaa sinne aiheita ja ehkä myydä banneri kautta asioita, mutta omalla tavallaan senkin saaminen siihen pisteeseen, että se todella niin kuin oikeasti olisi ihan merkittävä taloudellinen hyöty, niin vaatii aivan helvetisti duunia, ja ihan helvetisti näkyvyyttä, ei ole mahdollista, niin kuin valitettavasti, ja sitten taas kaiken maailman muut, penkkipunnerus.fi ja kaikkien muiden jutut, mitä tässä on tullut tehty, niin se on niin kuin kuitenkin vaan markkinoilijoukko, joka niitä kattoo, mm. ja YouTuben oman tavallaan se logiikka, millä se makselee mainosrahoista, niin se on oikeasti aika naurettava, siis on puhuttu siitä että Suomen, Suomen tasolla jos sulla on 100 000 subscriberi YouTubessa, niin sä voit alkaa tienaamaan silleen niin kuin vaikka tonni 500 tai 2 tonnia kuussa. Kuulostaa niin kuin isolta summalta, mutta mä voin sanoa se että 100 000 ihmisen tilaajamäärä YouTube-kanavalle suomalaiselle kohderyhmäiselle vaatii käytännössä että sä oot pelaaja, PC-pelien pelaaja suosittu sellainen, joku koomikko, joku kuuluisa tyyppi jotain muuta, mutta sä et kyllä todellakaan kehorakentajana semmoista suosioitu ikinä saamaan Suomessa. Et ikinä. Edes nämä tämmöiset tikis, edes nämä tämmöiset niin yleisen yleisen kanavat ei ole saavuttanut sellaista subscriber-määrää. Niin sä voit oikeastaan niin heittää sen kirveen jo kaivo ennen kuin sä oot aloittanutkin sen. Joko sä jaksat, mä jaksan tehdä niitä ihan vaan sen takia, kun se on vaan niin piru hauskaa ja palaute on hyvää ja mä tykkään tehdä niitä videoita, mutta ei kannata niin kuin luulla, että sitä pystyisi tekemään mitenkään sille, että se maksaisi sun niin kuin voin, voin sun leivän päälle. Se ei, se ei Suomessa onnistu. Olen vaan miettinyt, että miten erilainen tilanne sitä olisi, niin kuin jos meitä suomenkielisiä olisi enemmän. Miten paljon enemmän meillä olisi mahdollisuuksia saavuttaa näkyvyyttä niin maailmalla kuin meidän niin kuin oman kansankin kesken ja myydä tuottaa palveluita ja kuluttaa palveluita enemmän, mutta kun tämä on niin tämmöinen tautinen suomen kieli, jota puhuu se 5 miljoonaa ihmistä maailmassa ja vähemmän määrä, niin kaikki, mitä me tehdään, on ihan turhaa. Siis sen suhteen, että yritetään saada niille semmoista massiivista näkyvyyttä, se ei, se ei vaan onnistu. Mutta siis se ei, siis tee, se ei muuta sitä tekemisen, se ei sitä tekemisen iloa kuitenkaan siis poista, että, että mä tykkään tykkään kyllä tehdä noita videoita, ja mä niitä muuten tekis, <laughs> että tota, että tota, siis kehorakennuskilpailuihin tähtävä dokumentaati, niin se on, siis se on ihan puhasta silkkaa, silkkaa, niinku, iloa tehdä sitä, niin siinä, siinä ei ole niin kuin todellakaan niin kuin mitään, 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 niinku, rakennan tässä uraani kehonrakentajana ja dokumentoin, jotta voin avata jonkun VIP-palvelun, jossa on ihan, siis, ihan, vaan puhtaasti siitä ilosta, että niitä, niitä katsotaan. <coughs> Mutta tota, aina täytyy miettiä, että, niinku, että mi miten, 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 voisi tehdä tätä, mitä tykkää tehdä ja tätä videoiden tekemistä ja tätä raportointia, vaikka pelivideon tekemistä tai muuta, niin että se todella niin kuin, saisi suosioon että onko sitä omassa persoonassa niin paljon, että sitä suosio saisi, ja mitä se vaatii, että saisi semmoisen niin kriittisen massan, vai onko se vaan, niin kuin, että hei, forget about it, Sust, susta ei ole, niin kuin, <laughs> susta ei ole niin kuin, lakoksi niin kuin omalla tavallaan Suomessa. Ja se on ihan fine, siis, että, siis mutta et, vähän tietenkin siis niin kuin, harmittaa jopa, että fitness, kehonrakennus, kaikki tämä punttipateilu, niin et se ei todellakaan kiinnosta ihmisiä niin paljon. Se on silleen vähän harmittavaa, koska tämän lajin parissa on just paljon potentiaalia, paljon, paljon paljon hauskaa dokumentoitavaa ja paljon sellaista siistiä touhua, niin kuin ollaankin tässä koko ajan päästy tekemään sitä erilaisten ihmisten kanssa niin kuin oikeasti hauskaa matskua, eikä sen tarvitse olla välttämättä niin kuin siis nimenomaan punttipatelet, Kor tarkoitettu, vaan että gymlogit, mitä Mika teki ja, ja, kaiken maailman muut, mitä, mitä showta tässä nyt on ollutkaan, omat, omat jutut, niin kyllähän ne periaatteessa, nehän sopii ihan kenelle vaan. Mutta miten sä saat sen ihan kenelle vaan kohderyhmän todella niinku löytämään ne ja sitten oikeasti seuraamaan sitä, niin siis sehän vaatii sit sen, että sä oot kiinnostunut salista. Ja kun salista on kiinnostunut oikeasti se prosentti koko Suomen väestöstä, niin tilanne on pikkasen niinku silleen, tilanne ei ole niin sellainen itsestään selvä. Että joo, joo, aloitetaan tekemään fitnessblogia, niin meillä on, meillä on vuoden päästä 100 000 tilaa. Ja, hei. Kuinka moni tuollakin pitää noita fitnessblogeja ja fitness youtube channeleita ja, ja aloittaa omia juttuja niin jonkun toivossa, ja sitten niillä on oikeasti niin muutama hassu sata katsoja niillä videoilla, niin, niin ei se helppoa ole. Sen näkee ihan siitäkin, että se ei ole helppoa. Se twitchaaminen, siis peli, pelien striimaaminen livenä, niin se mua niin kuin oma tavallaan vähän kiinnostaa, koska, koska tota, se vuorovaikutteisuus siinä mä oon ihan hyvä. Siis siinä mielessä, että jos, jos, jos tässäkin joutuu ylläpitämään tätä, tätä läpänheittoa ja mä oon sentään yksin tässä näin ja välillä onnistun sinne pa välillä paremmin, välillä huonommin, mutta just se, että kun Twitchi, Twitchissä tai streamingissä, niin sulla on omalla tavallaan se koko ajan se kommunin äh, läsnäolo siinä, niin sehän voisi olla ihan hauskaa, ja mä, mä, lupaan, mä lupaan siis kokeilla sitä niin. ja, tota, ja, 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 tehdä sitä juttua pelien muodossa siis, ja mi miksei, minkä, jonkun muunkin asian muodossa, jos nyt jotain, jotain keksii, missä, mikä voisi olla kiinnostavaa en kyllä tiedä, mikä se semmoinen voisi olla, mutta joka tapauksessa pelien muodossa, niin, niin kyllä se, on semmonen mitä testataan ehdottomasti yhdessä, ja, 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 kaikki vaan messiin sinne niin, ja kaverit ja muut katsomaan, että saanko mä siitä jotain aikaiseksi, ja sitten se aika nopeasti varmaan näkee, että Jukka, ehkä sun kannattaa vaan pysyä siellä salin puolella, niin sitten tehdään niin, että se, en ota henkilökohtaisesti sitä, ettei kukaan jaksa katsoa sitä, mutta niinku, pelaamisen ilo, on mulla niin suuri suhde, että et, esimerkiksi kun sali on tosi mahtavaa, sitä mä tykkään tehdä, mutta pelaaminen on vieläkin tähänkin ikään, niin mä oon kyllä semmoinen ikuinen mieslapsi, että kyllä mä vaan saan ihan hemmetisti nautintoa todella hyvästä pelistä. Ja koska edustan tätä vähän vanhempaa sukupolvea pelaamisessa, 80-luvun syntynyt lapsi pelannut amikaa ja muuta, niin kyllä mä niin kun, mulla on se semmoinen tietty nostalgis, nostalgia, se retro siellä taustalla, että ehkä se vähän puoltaa sen tyyppisiin peleihin, mutta et, et ilman muuta mä myös niin kun testaan uusikin pelejä, just kaikki Battlefieldit ja, ja mitä tässä nyt on tullut. Se, se inside-pelin tekeminen oli just sen takia hauskaa, kun se itsessään se peli oli mielenkiintoinen, se vei mutkin mennessään. Et huomaan kyllä useasti noita vanhoja pelejä pelata sen ja niistä pelivideoita tehdä, että et, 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 kyllä se joutuu kyllä vähän taistelemaan sen semmosen kiinnostuksen ylläpitämiseksi. Että ei ne, ei, ne, vanhat pelit vaan niinku jaksaisi edes minua enää kiinnostaa, niin kyllä mä ymmärrän se, että ne kyllä varmaan katso jaksa kiinnostaa. Mutta niille on kyllä sitten ihan eri pelaajat, niille sellaisille nyky, tämän hetken CSGO ja kaikille muille niin räiskintä, niinku taktisille räiskintäpeleille, koska en mä niitä enää, herra jumala, mä oon pelannut niitä 15 vuotta sitten, niin en mä nyt enää jaksa niinku innostua niistä. Mutta jos löytyy kaiken näköistä muuta niin hauskaa pelattava, niin ilman muuta. Ilman muuta tota pelataan. Nyt on 40, 40 minuuttia heitetty läppää. Tossa ihan kohta pitää lähteä, lähteä, sinne salille, niin tämän voisi tämän, vois tämän höpötyksen päättää tähän cookie chainiin. Peli on kyllä pikkasen päivittynyt sitten siitä, kun mä sen näin. Nämä animaatiot ja muut on pikkasen erinäköisiä pieniä, pieniä visuaalisia eroja. Ja sitten nä, ne, selkeästi noita kuki, näitä kukie, golden cookie upgradeja on on on, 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 tullut lisää. Jotain ihan uusia. Toikin jatkuu aika hyvin. 6,66 septiliona. No ei se kyllä se ei ollut paljon vieläkään. Mites toi? ihan kiinnostavaa tietää. 5.5 TR prosenttia. Onko se triljoona vai mitä se on? Multiplier. <laughs> Aika hyvin. Hyvin kyllä tulee. Hyvin tulee kyllä tuota kukkie kukkieita. Miten toi on päivittynyt tää peli? 8. päivä helmikuuta. Ei. 24. päivä heinäkuuta. Golden Cookies Overall. Tässähän se lukeekin. Ne on pikkasen, se on pikkasen niitä buffannut. buffannut. ja muuttanut. Tämä on kyllä hauska peli. Yhä, siis ei tämä nyt enää ole hauskaa. Tai siis ei tässä ole enää mitään pelattavaa, enkä todellakaan jaksa pelata tätä peliä. Mutta silloin kun tää aina niin kuin jollain merkittävällä tavalla uudistuu, tai on pitkäaikaisen pelaamisesta, tai aloittaa ihan alusta, niin yllättävän koukuttavaa idlaus-peliä. Mä oon kuullut muutamalta YouTube-kommentoilla, että kiitti vaan, että <gülsä> miksi mik sä näytit mulle tämän pelin, että mä oon nyt jäänyt tää ihan totaalisen koukkuun. Niin, tässä vaan käy, että tähänkin jää kyllä koukkuun. Mutta tämmöinen näyttöpäätteellä ja tietokoneella istumisen pelaaminen, tähän on menettämässä ihan totaalisesti niin kuin sijansa, semmoisen normaalin rahvaan keskuudessa. Se johtuu siitä, että eihän porukalla enää ole helvetti edes kannettavia. Et pelaa niin tietokoneen ja tiedon käsittelyn, niin kuin se miten me sitä käytetään, niin se on muuttunut ihan niin kuin mielettömästi viime aikoina. Että vanhan liiton jermut, niin meillä on nämä niin kuin pöytäkoneet ja me ostetaan vieläkin niihin komponentteja tuhansilla euroilla ja päivitetään näytöohjelmiin. Mutta se suurin, suurin, massa, niin eihän ne, niillä on kännykät. Ei ne enää mitään mitään edes kannettavia harva ostaa, ellei ne sitten oikeasti tee niin kuin ihan oikeasti töitä sillä. Mutta kun sä pystyt nykyään tehdä töitä niin ja tablet, niin, kuin niin se tarkoittaa sitä, että tämmöinen perinteisen pelaamisen, PC-pelaamisen, tämmöisen vaikka selainpelin pelaamisen ja kaiken, mitä täältä niin kuin vanhasta maailmasta löytyy, niin se on niin kuin ihan katoava luonnonvara. Ja mä on vähän, mua vähän harmittaa se, koska siis mä en ainakaan osaa nauttia niin kuin netin käyttämisestä niin kuin jonkun tabletin välityksellä, vaan kyllä mä tarvitsen tämän 20-30 tuumaisen näytön ja niin kuin kajarit ja kunnon oheislaitteet tähän ympärille. Että se on niin kuin A, tehokasta ja sitten B, jotenkin saa tässä maailmassa. Ja niin kuin just vaikka, jos mun pitää keskittyä johonkin, niin kuin, johonkin tekemiseen, olisi sitten niin kuin joku suunnittelutyö tai joku, joku, joku kirjoitustyö tai muu, niin kyllä mä niin kuin Yhä pystyn tekemään parhaiten töitä niin kuin kunnon laitteiden ympäröimänä, kuin taas sit näppään tälleen. Mä oon niin kuin lisännyt noiden laitteiden käyttöä ihan pirusti, mutta ne ei tule ikinä ainakaan mulla henkilökohtaisesti niin kuin poistumaan, näiden isojen laitteiden niin kuin käyttö. En, et, ihan yhtä lailla, niin joka, joka kolmas vuosi mä sen päivitän tuon tietokoneen ja ostan sinne uusia, uusia osia. Haluan pitää sitä siis yllä koko ajan sitä PC-puolen ja siitä niin kuin voinkin sanoa niin kuin omalla tavallaan ehkä semmoisena vinkkinä niin kuin vielä niin liittyen. Esimerkiksi moni on kysynyt multa, mo, moni ja moni. Olen ainakin pari kertaa jutellut siitä, että Snapissa, että, että mitä sä teet niin kuin opiskelun suhteen tai aikuisena. Tai kun on tässä niin kuin crossroadsissa, että mihin suuntaan on menossa. Niin IT-alahan on semmoinen, missä löytyy, löytyy varmasti töitä tulevaisuudessakin. Ja meidänkin työpaikalla on paljon ihmisiä, jotka hakeutuu vaikka niinku myyjäksi tai vastaavaa, ja niillä on jonkinnäköinen käsitys IT-alasta. Mutta se jonkinnäköinen käsitys IT-alasta ei vieläkään oikeasti riitä, koska siellä yrityksessä on yhä sitä vanhan liiton osaamista tästä alasta. Eli se tarkoittaa vähän niinku sitä, että se ei oikein niin kuin, se ei vielä tee susta IT-osaajaa että sä kirjoitat blogia. Tai se ei tee susta vielä niin kuin alan ymmärtäjä, että sulla on iPhone. Mutta jos sulla on niin kuin PC, tai sulla on tietokone, jos on Linuxi, tai sulla on Mac, Mac niin kuin ihan tietokoneena, ja sä teet sillä jotain muutakin kuin vaan sometat, niin, niin silloin sä oot luultavasti, koske, sulla on kosketuspintaa niin kuin vähän isommalta alueelta tähän niin kuin alaan. Ja sulla on vähän niin kuin ymmärrystäkin siitä, miten, vaikka niin kuin nettisivuista, mitä me tehdään, miten nettisivuja suunnitellaan ja miten ne toimii hyvin, mikä on hyvä käytettävyys. Siinä on muuten kasvava ala, mihin voitte erikoistua. Käytettävyys, esteettömyys, saavutettavuus, mitä nettisivuilla on, koska se tulee kasvamaan tulevaisuudessa sen merkitys vielä entisestään. Se on havaittavissa jo nyt muutamissa tilauksissa, mitä tarjouspyynnössä, mitä me saadaan siitä, että ihmisiä, että pitää asettaa korkeat vaatimukset sen suhteen, että esimerkiksi näkövammaiset pystyy niitä käyttämään. Niin se perustuu myös tähän käytettävyyteen yleisesti, että, että nyt ei riitä enää, että suunnitellaan vaan jotain nettisivuja, vaan että nyt pitää olla jonkinnäköistä teoriaa siellä taustalla, että mihin tämä käyttöliittymäratkaisu perustuu ja muuta, niin siinä voi olla yksi kiinnostava aihe, mitä voi opiskella, niin käytettävyys, käyttöliittymäsuunnittelu, GUI, UIX, user experience ja niin edespäin. Et sieltä kannattaa hakea näitä näit, niin suuntautumisia, jos IT-ala tai siis tämä digitaalinen ala kiinnostaa. Se on ihan perinteinen tämmöinen, että no viestintä ja mainonta ja tämmöinen, niin mä en niinku... Mä en niin kuin välttämättä lähtisi niin kuin sinne. Et sitä osaajaa ja tekijää on siellä ihan pilvin pimein. Mutta jos sä pystyt tuomaan jotain erikoisosaamista siihen hommaan, ehkä nimenomaan sun oman vapaajan toiminnan kautta tai jotain vastaavaa, niin että sä oot vähän jotain nettisivuja rakennellut, niin sieltä sun on heti niin kuin paljon paremmat mahdollisuudet työllistyä tai päästä johonkin firmaan kiinni, kun sulla on jotain antaa niille, mitä siellä ei ehkä ole. Mutta tuolla on aika, aika paljon blogikirjoittajia, että se ei ole välttämättä se. Että älkä, älkä, mä, mä sanoisin niin kuin kaikille tuossa niin niin koulutus, koulutuslinjalla, ellei ole ihan tosi vahvat ambitiot johonkin lakimieheksi tai lääkäriksi perheen tai isän tai äidin puolelta, että lähtee niin kuin aina siihen suuntaan, missä, missä todennäköisesti ei ole muita. Eikä aina siihen suuntaan, missä kaikki muut on menossa. Että omalla tavallaan, koska siinä on ain, mä ainakin itse olen niin että jos nyt kun kaikki niin kun suuntautuu tänne fitness- ja terveys- ja hyvinvointialalle sen takia, kun se on nyt trendi, niin eikö se tarkoita aika loogisesti sitä, että jossain vaiheessa siellä on ylitarjontaa tekijöistä. Jossain vaiheessa myös se kysyntä laskee ja se, se markkina niin hiipuu sen takia, että se on trendi. Siis sehän on trendi, kaikki mikä liittyy fitnekseen. Jouni Virtamo sanoi videossa, että bikini-fitness-lajina ja kaikki nämä fitness, uudet fitnesslait tulee hiipumaan ja niiden muoto tulee muuttumaan. No sehän tarkoittaa ihan varmasti sitä, että siellä on aika paljon tekijää sitten työttömänä jossain vaiheessa. Niin onko sielläkin jotain, kun lähtee sitä, että totta kai sitä pitää mennä hyvinvointialalle ja semmoiseen, mikä nyt oikeasti kiinnostaa ja on lähellä sydäntä. Mutta olisiko siellä jotain sellaista, mitä voisi heti jo nyt alkuunsa lähteä tekemään vähän eri tavalla. Esimerkiksi katsoa vaikka, kattoo vaikka jenkkimarkkinoita että missä se fitness menee tällä hetkellä siellä, koska luultavasti ne trendit on siellä jo muuttunut ja me tullaan vähän jälkijunassa. Niin omalla tavalla nyt kun, nyt kun ne, nyt semmoinen perus PT, niin sehän on ihan niin kuin viime talven juttuja, että sä oot ihan PT. Eihän niitähän on ihan pilvin pimeä. Mutta nyt jos sä oot joku tällainen helvetti suolisto kakka niin sille on kysyntää kohta. Sä tiedät, minkälaista minkälaista tota sontaa pitää siirtää ihmisen. No, okei, okay, se on lääkäri hommia, mutta, <laughs> mutta kuitenkin, niin kun, että niin nämä trendit menee silleen niin aaloittain, niin olisiko parempi olla siinä aallon harjalla, tai, niin tai siinä niin niin siellä kärjessä, ja sitten se tulee se massa sieltä takaa, että sä oot niin siellä, niin kun, siellä niin kes vai onko se parempi olla siellä aallon huipulla, että sä tuut sen massan mukana, vai onko se sitten va vahingossa ja valitettavasti sitten se jälkijunassa tuleva, että sä, sä, oot tippunut se aallon harja niin kun, yli jo, ja sä tulet olemaan siinä kahden aallon välissä. Kun uusalta tulee, niin sä siinä, tuut koko ajan siinä välissä. Tarkastele nyt jo niitä sun niinku, niinku tulevaisuuden vaihtoehtoja siitä, että et, et sä tipu siihen niinku aallon, aaltojen väliin. Näin mä itse ajattelisin. Et toki niinku tämmöiset perinteiset alat, niin niissä löytyy aina töitä, mutta jos perinteisesti alasta pystyisi hakemaan jonkun erilaisen tulokulman, niin pystyy saamaan vähän etua johonkin toiseen nähden, niin sitä kannattaa kokeilla ja niinku hakea sieltä mitä mä nyt sanoisin, en mä tiedä, siis joku media-ala kasvaa varmasti Suomessa, öö, siis että jos esimerkiksi yhtään niin kamerassa pysyy kädessä ja video, video tuot, osaat tehdä vaikka videoita tai muuta, niin sieltä löytyy varmasti duunia, koska sen tuotannon taso laskee koko ajan, eli kustannusten pitää olla alhaisia, mutta materiaali pitää puskea koko ajan ulos, mutta sen pitää kuitenkin näyttää hyvältä niin tällaisia ihmisiä varmasti tarvitaan, jotka on semmoisia eläviä studioita, että ne osaa kuvata, leikata, käsikirjoittaa, editoida, tehdä kaiken näköiset muut. Semmoisia varmaan monilahjakkuuksia ehkä palkataan projektiluontoisesti enemmän tuolle media-alalle, koska niiden avulla pystytään tykittämään erilaisia juttuja tosi nopeasti, minisarjoja ja muita. Siinä on yksi juttu, mitä voisin koittaa. Perinteiseltä IT-alalta ihan ehdottomasti nettisivujen suunnittelusta just käytettävyys ja UX ja kaikki nämä tällaiset uuden ajan jutut, jotka, on niin kun, jotka niin kun selkeästi kasvaa. Sitten varmasti sit löytyy niin kun netti IT-alalta tätä pelipuolta, mutta siihen mä en osaa ottaa kantaa, se on nimittäin niin vaativa ala sitten, niin oikein, se vaatii jo, sitten niin jo todella, todella, paljon lahjoja, ja, ja sieltä löytyy sitten niin niitä mahdollisia reittejä, on, mitä mullakin on ystäviä, on, on esimerkiksi niin opiskelet 3D-suunnittelua, jos sulla on piirtämisen lahjoja edes sen niin se niin, kun Suomessakin alkaa löytyä näitä linjoja, missä pääsee 3D-suunnittelua, mallintamista ja tekstureja ja muita tämmöisiä, niin sitä, sitä digitaalista taidetta niin kehittämään. Sieltä löytyy, niin sit, sieltä löytyy, jos sä oot hyvä, löytyy ihan varmasti vakipesti, vaikka ihan suomalaisetkin pelitalosta, vaikka Remediltä. Ihan varmasti löytyy. Mutta mut se vaatii vaan tosi paljon. Et, et, et. mä en lähtisi sitten niinku asettaa itselle semmoisia haaveita jostain, jostain tota CGI-suunnittelijasta, jos ei, jos niinku oikeasti niinku, <coughs> ole niinku mitään käsitystäkään siitä, miten vaativaa se todella on. Se on tosi vaativaa. Ja ne koulutukset sitten Jenkeissä ja muualla maailmassa, on aika kalliita. Et sit, jotta sä pääset hyvään kouluun, niin sit pitää olla sitä pätäkkää sitten. Pätäkkää. Sitten mä oon aina sanonut tosi monet, että jos on hyvät puheenlahjat ja on kyky tulkita ihmisiä, muita ihmisiä, ja muuttaa omaa persoonaa muiden mukaan, eli siis on ollut asiakaspalvelussa tai näin, niin aina löytyy tuolta myynnin rajapinnasta semmoinen takaportti tosi moneen toimialaan, mistä ei tarvitse oikeastaan olla koulutusta. Ja toi tarkoittaa siis sitä, että sä voit päästä myymään järjestelmiä ymmärtämättä niistä järjestelmistä mitään, kunhan sä ymmärrät ne perusasiat. Ja syy tähän on siinä se, että useasti se asiakkaan ensimmäinen yhteyshenkilö ei myöskään ymmärrä niistä järjestelyistä mitään. Se sä voit kuitenkin olla se, joka avaa sen oven, aloittaa ne keskustelut ja sen jälkeen se siirtyy asiantuntijalle. Niin sieltä myymisen kautta löytyy, ei siis myyjä ja kiinteistövälittäjä, on olemassa ihan muitakin myyjiä. Esimerkiksi niin itse teen myyntityötä, vaikka mä suunnittelen kuitenkin ne asiat, niin mä kuitenkin avaan ne keskustelut. Niin sä voit olla vähän niin kuin sellainen asiantuntijamyyjä, konsulttimyyjä suunnittelijamyyjä tai projektipäällikkömyyjä tai joku vastaava, mutta sen myynnin kautta löytyy aina työpaikkoja, koska ilman myyntiä, niin ilman myyjiä ei ole myy myyntiä, niin se on niin kun, se, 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 osa ei koskaan häviä niin firmoista, yritysten välillä se, se myyntirajapinta, mutta sinne tulee koko ajan lisää osaamista sinne, että ne ei ole enää paperimyyjä vaan nyt pitää ymmärtää, mitä tehdään. Niin tässä on kanssa, että jos sulla on jonkinnäköinen ymmärrys esimerkiksi jostakin, video videotuotannosta tai tämmöisestä TV-toiminnasta jostain muusta, niin sen sijaan, että susta tulee kameramies tai ohjaaja, mikä on sun unelmaa, niin sä voit päästä tuotantoyhtiöön avaamaan keskustelemaan näistä sopimuksista asiakkaiden kanssa. Ja se on ihan yhtä hauskaa hommaa. Et hakekaa, niin tät, jos sä oot hyvä ihmisten kanssa, sen sijaan, että susta tulee henkilöstöjohtaja johonkin firmaan, niin sä voit mennä henkilöstövuokrausfirmaan myymään henkilöstöpalveluita tai ajamaan niitä asioita eteenpäin. Et niin hakee vähän eri reittiä niin oman osaamisen kautta tekemistä. Et ei yritä änkeä sinne, missä kaikki on, vaan menee sinne, minne luultavasti kaikki ei muut mene. Mutta tota, nyt valitettavasti joutuu pistämään pillit pussiin ja siirtymään tuonne salin puolelle, jossa pitää olla puolen tunnin päästä. Joten tämä oli tämmöinen lyhyt cookie clicker video ja paskajauhanta, joka äityi tällaiseksi, tällaiseksi ura, urapolku konsultoinniksi. Mutta toisaalta ihan ehkä ne oli semmoisia asioita, mitä mä oon halunnutkin sanoa jossain muodossa. Niin toivottavasti tuosta oli jollekin jotain hyötyä, joka seuraa tätä. niin. Tee mitään, palataan taas asiaan. Check.